nyt sitten testaamassa uusia laitteita, eli me saatiin Audacity-ohjelman auki. Audacity-ohjelma tosiaan asennettiin joskus netistä ja sillä sitten äänittämistä harjoitellaan jo. Nyt sitten on
riittävää, että se kuulokke tuntuu riittävän. Ja mittari näyttää toi äänittäminen, että se mikrofoni, kun tietokoneessa on Windows 10, niin kytketään niin kuin mikrofoniasetuksista tai uusi äänikortti siihen ja testataan mikrofoni siinä. Ja siinä sitten nähtiin, että tässä äänikortissa on muutamia nappuloita, jotka pitää kääntää niin kuin katkaisijat oikein se asento, että kuuluu mitään ääntä näissä omissa kuulokkeissa. Ja silloin mä teen nyt sitten testi, että miten se mikrofoni testataan, että toimiikseen. Ja silloin sitten taudan sitten jo ohjelma, niin ei ole mitään hälyttävää niin kuin näytä tietokoneen monitoriin, mutta tietysti en tiedä sitten, että onko tämä liian hiljainen ääni, mun ääni. Silmälasikaupassa, niin yllätyin vähän omasta äänestä tuolla silmälasiliikkeessä nämä tarkistuksessa, että onhan tämä vähän normaalikin, että ei sitä halua sitä omaa ääntä niin kuin sen enempää käyttää. Missä asioilla nyt sitten käy kaupungissa, että haluaa puhua ääneen siellä ja olla äänessä. Mutta oma tapa, mistä itse tykkään, niin se on tämmönen hiljainen mikrofonin käyttö. Oma tapa, mistä nauttiin. Ja silloin mä ajattelin tätä tekniikkaa vaan, että kun tää meni näin nappiin, tuossa pienellä pöydällä, että laitteet on näin helppo kytkiä, kaapelit kaikki, niin onks tää niinku oikea tekniikka, että kun joku hinta luki kuitissa, tuossa postipaketin kuitissa 40 €, onpa halpa, niin epäilyttää vähän kovaa postipaketti, että onks tää mukaan niinku niin huono sitten, että maksaa niin vähän. Ja nyt sitten kuitenkin tämä mikrofoni tuntuu kädessä niin hirveän hyvältä, siis laadukkaalta. Että niinku sen huomaa, että tämä sopii käteen mikrofoni, että se on tehty tämmöiseen käyttöön. Ja äänikortti nyt sitten on halvin, mitä mä raskisin sijoittaa. Eli mä ajattelin, että mä aloitan niin kuin siitä, koska mä nyt niin tietokoneella tilasin, onko siitä viikkoaikaa vai silloin, niin mä silloin ajattelin, että jos mulle riittää tämmönen harjoitus, että mä sijoitan vaan vähän rahoja ensin ja petraan sitten sijoitusta, että jos se tarvitaan parempi ja kalliimpi, mutta niin kuin tää missin puheen käytössä, niin tämmönen ilmeisesti riittää siis puheen käytössä, että tämä mikrofoni on yksi niin kuin laadukas merkki, niin se saattaa sitten olla, että tässä ei ole häiriöitä, mihin kuuluu. Kytkeä
tämmöistä huone- ja nuorisolon tietokoneen ja kaikki laitteet siinä pöydän ympärillä. Ja mä olin sitten vaan illalla kerran nähnyt TV:stä tämmöisen, että mitä esimerkiksi monitori, että kun hieno monitori on, pelimonitori, että... Onko se liian hiljaa sitten?